Terve. Mun nimi on Aimo Sironen ja opetan kansalaisopistolla liikuntajuttuja. Tässä on koottu muutaman pikku pätkä siitä, mitä meiltä löytyy. Tai lankku. Mä teen se lankkuna niin, että kyynärvarsi on välillä lattiassa ja... Takaisin. Pieni pysäys, hitaasti takaisin. Pyritään pitää käsiä. Seuraava oli se kyykky plus punnerus. Tai eteen heilautus kyykky. Sille ajateltu. Eli koko alueella ja viian riittävän ylös myös. Ja sivusuunnassa käydään koko alue. Ysiliike on meneillään. Lisäksi meiltä löytyy vielä monenlaista muutakin. Löytyy spinnitreeniä, eläkeläisten kuntopiiriä ja ukkojumppaa, monenlaista liikettä ja liikuntaa. Yhdessä on huomattavasti mukavampi tehdä. Ilmoittaudu kansalaisopistolle. Jatketaan harjoituksia.